lähdetään sinne ravintolaan marssimaan. Viattomasti aivan, palkaks työn ja vaivan, noin illan suussa ravintolaan nähtiin. Kummataan krogi. Vain krogin päätti ottaa, niin se on aivan totta. Mut kuinka sattuikaan hän joutui tanssikapattaan. Ja sit mennään sambaa omalla tyylillä. Oli muosi tanssirytmikäs ja huusi. Uuden hurman, melkein surman, toisen meidän Kalle Tappiselle. Soitan vielä marakasia. Sitten pöytä tyhjäksi krokituilla. Krogi oli juotu ja toinen pöytään tuotu, kun hänen luokseen meijaa tyttö nuori hurmaa viin. Sieltä se Tamara tulee. Se oispa suuri vaara, jos lähtisin saa ottaa kulta kansainvansilla. Ja sambaa. Nyt sois sambaa. Tanssi se onko meitä varten luotu. Nouse veikkaa, näytä vanha veikkaa. Tahdon näyttää sulle oivan sampan ensiaskeleen. No, Kalle estelee. Maara, eukko mulla saara, hän tuonut kompi mulle 12 tenavaa. Ei se oikein Ei passaa, mitään ukko sambaa. täällä hassaa. Mä tunnen kuinka omaa tuntoa alkaa kolkuttaa. Oika Mutta kyllä se vähän rupesi se sammakin polkuttaa. sanoi hälle sillä hormaalla tavaria. Murheeseen ei hävetä. Paha susi hukka ole vielä pannut koskensa. Marakassa ja siellä sovi. Kyllähän se Kalle rupee siirtyy sinne parketille päin. Nyt kaikenlaiset viinit ja muutkin juomat fiinit, ne Kalle Tappisen sai kohta riemutunnelmaan. Hän näki vain tamarai, häipyi muista saarain, ja kaikki 12 lasta jäivät unolla. Eikä rampaa! Soita sataa jätkää! Kyllä tämä paikka kaikki sinun kanssaan. Marja sulle, ja Marja mulle. Vaikka veli sitten viimeiset siemen perus. Mennä marakassi. Tiko! Nyt saapui uusi aamu, ja kalpeena kuin haamu. Nyt hotellissa yksin istuu Kalle Tappinen. Hän kevullisti jaksoi, ne villit vasta maksoi. Kas poissa oli lompakko ja myöskin tyttönen. Kalle Samba. Tappinen ja itsensä tuli. Kyllä varmaan saaren armaan kanssa Säkkijärven polkka olis tullut sanomaan. Oika rampaa, oli vähän kallis sampaaks. Ja noituu Tappinen ja itseksensä tuli. Kyllä varmaan saaren armaan kanssa Säkkijärven polkka olis tullut halvemman. No niin, tämmönen oli tarina. Vähän oli surkuhupasa, mutta kyllä tässä varmaan on ollut näitä, joille tää on käynyt joskus.